tuolla Miamin päädyssä, sitten kun oli ne alun keventelytreenit tehty ja vähän salia skautattu läpi, niin sitten pääsikin oikeasti treenaamaan siinä ekan viikon lopulla. Ja siinä oli sitten niin kuin tuplatreenausta samalle lihakselle. Aloitettiin rinnalla ja aina tuplatreeneissä se ensimmäinen treeni on niin kuin vähän raskaammilla perusliikkeellä, lyhyempiä sarjoja, mutta ei failureen ja useampi sarja. Aloitin käsipainon penkillä, että siellähän tosissaan olympiakymillä niin oli isommat hanttelit vaan 50 kiloset, mutta kyllä ne nyt riittää ihan hyvin, kun sopivalla tekniikalla tekee. Sitten tein sellaista vinopenkkihiissausta hyvin lyhyen liikeradalla, ettei ota mulla pahemmin olkapäihin, mutta niin kuin menee kuitenkin rinnalle. Ehkä silti oli liikaa painoa siihen mulla. Loppuu vielä niin kuin alavinopenkkiä. Siinä ei niin kauheasti satu mihinkään paikkaan, niin pysty tekemään jopa niin kuin normipitkiä toistoja. Iltatreenissä sitten nekin menee mulla tuolla aika samalla kaavalla, eli käytännössä niin kuin aina yksi liike kerrallaan, joskus ehkä superina jotain, mutta käytännössä yksi liike kerrallaan, siinä pyramidina nousut ja sitten ihan ehkä pari työsarjaa, joista jälkimmäisessä vähintään, niin jotain pudotuksia ja ehkä useampikin niitä, että ei rikoistekniikoita paljon ja sellaista kovaa hapotusta lihakselle, että rinnalle, niin mitä siellä oli, sellaista vipuvarsi Bodymastersin konetta, hyvän tuntunen siihen, että tosiaan kevyt vipuvarsi, niin sai lastata aika paljon painoa, mutta se taas toimi niin kuin sellaisissa pitkissä pudotussarjoissa. Magnumin kohtuullisen hyvä vinopenkkilaite. Sitten ne, mitkä oli mielenkiintoisia tuolla, niin oli noin hoistin koneet, eli oli sellaisia, niin kuin, missä niin kuin kroppa liikkuu mukana tavallaan, että siinä on sekä pakka, että sitten se, niin kuin se penkki, missä sä istut siinä, niin siinä niin kuin keinutaan tavallaan mukana, että siinä tulee vähän sellaista myös vipuvarsimaista liikettä ja vähän kropan asento saattaa muuttua siinä liikkeen aikana, niin se osa niistä oli ihan niin kuin, no ei nyt sanoisi käyttökelvottomia, mutta vähän huonoja, mutta osa oli tosi hyviä, yllättävää kyllä. Ja esimerkiksi rinnalle, niin siellä oli hyviä koneita, että siellä oli sellainen niin kuin flyssilaite ja sitten sellainen tasapunneruslaite ja niitä mä vedin superina siinä useamman rundin. Ne oli hyviä ne laitteet, ne meni tosi hyvin perille. Et ei niillä nyt mitään superraskaita sarjoja pysty tekemään, mutta niin kuin tuohon jälkimmäiseen treeniin tosi hyvää pumppailumateriaalia. Sitten se itse jouluviikko maanantaina pääsi tekemään tupla etureisitreenit ja mähän aloitan aina raskaan etureisitreenin niin kuin mainittua, niin reisikoukistuksella se on vaan hyvä polville ja siellä oli jossain nurkan takana piilossa tollanen niin kuin vähän vanhempi reisikoukistusistuin, joka oli todella hyvä, että mä tein siinä 4-5 sarjaa, lyhyempiä sarjoja siihen pohjille. Ja sitten otin sitä Bodymastersin kyykkykonetta, niin tällä kertaa selkä sinne laitteeseen päin. Se oli parempi versio ehdottomasti kuin se etukyykky siinä. Eli siinä sai ihan niin kuin kohtuullisella tasolla joku 180 kiloa, mitä mä siihen heitin ja 5 sarjaa sillä, niin se itse asiassa tuntui yllättävän hyvältä. Sitten tokana liikkeen etureisillä, niin se oli toi hammerstrengthin jalkaprässi taas. Se vaan on mulle toimiva, mun välityksille toimiva kelkka jalkaprässi. Menee hyvin perille, ei satu niveliin. Ja siinä se samanen 5 sarjaa, jotain alle 10 sarjoja, niin olisiko ollut 990 paunaa, eli 450 kiloa, jos noilla kiloilla nyt jotain merkitystä. Ehkä enemmän tuossa aamutreenissä on. Loppuun kokeilin vielä ihan tangolla satkun heitin siihen ja niin kuin yhden jalan askel kyykkyä, mutta se ei ole mulle mikään sopiva etureisiliike, että enemmän tuntuu niin kuin sisäreisissä ja pakaroissa ja oikeastaan kaikkialla muualla kuin etureisissä. Mutta sitten siinä iltatreenissä, muutama tunti myöhemmin, niin siinä taas sitten kunnon sellaista hapotuspumppailua. Ja siellä oli muun muassa, sekin taisi olla Bodymastersin selkeästi vanhempi laite, mutta tosi hyvän tuntunen häkki. Että mä tein siinä kahdellakin eri tekniikalla, että ekaksi ihan normaaleja ja niin kuin pohjasta saakka tehtyä toistoa ja siinä jotain tuplapudotusta ja sitten tein vielä niin kuin erikseen hiissauksena sitä. Ja tykkäsin kyllä, että se meni hyvin perille, ei sattunut polviin ja tuntui liukuvan aika hyvin se laite. Se oli myös vähän vanhempi tollanen reisioinnuskone, hyvin suunniteltu, hyvä kulma, niin kuin, että missä istutaan ja vastuskäyrä säädetty siihen pakkaan aika hyvin. Siinä taisin tehdä ihan kunnon stripsetin ja sillä sai etureisit aika jökkiin. Tuollaista niin kuin eristävää, taas sieltä tuli jotain prässäilyä sun muuta väliin. Ja sitten mä yritin siinä niin kuin tupla etureisipäivän jälkimmäisen treenin viimeisenä sarjana. Niin että jos olisi saanut oikeasti menemään takakyykyn niin ihan etureisille, niin tein sitten yhden pudotussarjan ihan vapaalla tangolla takakyykkyä, mutta ei auttanut vaan. Sekin tuntui kaikkialla muualla paitsi etureisissä.
varmaan meni pakarat ja alaselkä ja takareidet kovan pumppiin, mutta ei etureidet. Sitten tiistaina se oli jo jouluaatto. Eli silloin alkoi olla salit vähän heikommin auki ja mulla oli siinä selkäpäivä, niin päätin tehdä sen vaan ihan yhdellä treenillä. Siinä aloittelin niin kuin raskaammilla perusliikkeillä tai leukojen lisäpainoilla sitten tuollaista tuettua T-kulmasoutua. Se oli tuolla olympiakymillä ihan hyvä toi kyseinen laite. Siinä jotain tuplapudotusta loppuun ja vähän useampia sarjoja, työsarjoja noissa, kun oli vaan yksi treeni. Sitten niillä käsipainoilla tein siellä useammankin niin kuin tuplapudotussarjan. Toki kun ne niin kuin raskaammatkin hanttelit oli vaan 50-set, niin siinä ei tarvinnut hirveästi riuhtoa, mutta niin kuin hyvin sai menemään perille. Tykkäsin todella noista Bodymastersin vipuvarsilaitteista yläkropalle, eli se latsivetokone niin tosi hyvän tuntunen, siinäkin pystyi tekemään hyvin pudotuksia. Sitten ihan alatalia soutua, silleen muutama pudotussarja siellä. Siellä oli erinäköisiä aika ihmeellisiäkin niin kuin vetokahvoja, kokeilin niitä. Hoistlainilta, niin niillä oli kaksi muistaakseni selkäkonetta. Eli siellä oli sellainen ylhäältä päin vedettävä tavallaan ylätalia kautta leuanvetokone ja se oli hyvä tuntuma. Mä tein sitä, siinä sai hyvän pumpin latseihin, se osui hyvin. Ja sen kanssa sitten aina superina tein muutaman rundin noita niin kuin sellaista ihmeen istuen soutukonetta. Sekin oli ihan kohtuullinen se laite, mutta siinä oli yksi ongelma, eli se ei saanut minkään asteista venytystä latseihin. Eli se jäi niin kuin tosi vajaaksi sieltä venytyspuolelta, että siinä mielessä ei ollut mikään mun suosikkilaite. Paljon tuli kaiken näköisiä supersarjoja ja erikoistekniikoita käytettyä, paljon sarjojakin, koska se oli vain yksi treeni koko päivänä. Ja ihan siihen loppuun sitten kelasin, että pitäisi saada vähän keskiepäkkäille pumppia, niin siellä oli Hammer Strengthin maastavetokone. Niin siinä pystyi tällaista osittaista kulmasoutua tekemään, että se osui just sinne, minne pitikin, eli sinne keskiepäkkääseen. Ja sillä oli sitten niin kuin jouluaaton treeni paketissa. Sitten joulupäivälle, niin oli enää niin kuin kädet siinä. Alun perin oli tarkoitus, koska joulupäivänä oli tosi huonosti salit auki, niin oli tarkoitus vaan tehdä yksi treeni, että se oli siellä olympiakymillä, niin siellä nyt oli näitä peruskoneita ja taljoja, missä pystyi ihan hyvin käsiä vääntämään, että mitä Hammer Strengthia, jotain magnumia, tollasta ja taljoja tietenkin, että niissä sai tehtyä. Et tein aika paljon sarjoja, paljon erikoistekniikoita. Aika finaaliin saakka yritin vääntää ne kädet siellä, koska ei ollut tarkoitusta tehdä niinku tokatreeniä, mutta vähän toisin sitten kävi, eli illalla vielä joulupäivänä, kun ei ollut enää mitkään kaupalliset salit auki, niin siellä oli siellä majapaikan alakerrassa, niin siellä oli tuossa se kuntosali, niin käväsin siellä tekemässä sellaisen 20 minuutin pumppailun, että ihan kohtuullisen saada pikatreenin saan aikaa. Sitten lepopäivän jälkeen niin oli tupla takajalkapäivä, ja sen mä aloitin sen ensimmäisen treenin, siellä oli tosi hyvä Hammer Strength, niin tulee niin kuin yhden jalan seisten reisikoukistus. Ja se on niinku tosi mainiosti suunniteltu ensinnäkin se laite, että siinä on helppo vaihtaa jalkaa ja sitten se asettaa sen asennon silleen, että siinä ei oikeastaan voi mennä pieleen mitään, ellei tosissaan yritä. Ja menee niin hyvin just takareidellä se liikekuva ollaan voi, että harmi ettei ole Suomessa tullut vastaavaa laitetta vastaan. Sitä se 5 sarjaa, lyhyitä settejä ja sen jälkeen sitten jalkapuolelle vääntämään suorajalan maastavetoa. Siinä piti käyttää, muistaakseni mä vähän testailin niitä painoja, niin 210 piti laittaa, mutta sehän olikin loppujen lopuksi, kun paunoissa vähän tulee konversiovirhettä, niin 216 kiloa tai jotain, sillä tein 5-5, niin kyllä se vähän alkoi painaa. Sitten viimeisenä takareisiliikkeenä, niin ihan takareisiin roikkuen siinä jossain Smithissä. Muutama tunti taukoa ja illalla taas hapottamaan takareidet, takajalat finaaliin, että sieltä taas löytyi näitä esimerkiksi hoisti. Koneita. Se hoistin takareisilaite se oli hyvä. Se meni niinku perille, se toimi hyvin. Kun taas sitten esimerkiksi kaikki noi sisäreisiä, reiden lähennys, reiden loitonuskoneet tuolla Jenkeissä, niin ei tullut yhtään ainutta sellaista vastaan, missä olisi ollut riittävä pakka. Siis että ne oli jotain niinku ihan järjettömän kevyitä, vaikka heitti koko pakaajan lisäpainoa siihen, että Suomessa niinku löytyy mun mielestä salilta varmaan 2 tai 3 kertaa painavammat pakat noissa laitteissa, mutta ehkä Jenkeissä niitä ei ole silleen tarkoitettu miesten käyttöön. Ihan treenin viimeisenä niin mä käytin taas sitä Hammer Strengthin niin kuin maastavetokonetta, mutta nyt mä tein vaan sellaista askelkyykkyhiissausta ja se täytyy sanoa, että se meni perille. Se meni just takareisiin. Ihan mieletön tuntuma ja polte siellä, että se osui ja upposi.
Toka viikon lopulla, niin lauantaina taisi olla viimeinen treeni siellä niin kuin ylipäätään Miamissa, treenipäivä. Eli mä kävin tekemässä siinä päivällä olympiagymillä olkapäitä. Ja alkoi olla hermosto sen verran ehkä jo tukossa siinä, että päätin vaan tehdä ihan volyymityylillä pumppia, ettei mitään hirveitä erikoistekniikoita. Vähän käytin siinä mekaanista pudotussarjaa, kun se ei niin paha oo. Niin kuin paljon vaan sarjoja pumppailin olkapäille ja se oli hyvä treeni. Se oli viimeinen treeni olympiagymillä, että sai siellä sitten vähän heittää kuulumisia. Sitten varsinaisesti viimeinen treeni Miamin puolella. Piti käydä testaamassa siinä, tein käsitreenin illalla. Siinä oli siellä niin kuin majapaikan vieressä, ihan siinä Sunny House Beachillä oli joku tällainen joku fitness time, entinen crunch fitnessi. Se oli vähän tyyriimpi ja olihan siis tosi hyvin varusteltu. Täynnä kaikennäköisiä hienoja laitteita, mutta niin kuin esimerkiksi maastavetopaikkaa ei ollut ollenkaan. Ja oli siellä vähän ihmeellinen ilmapiiri silleen, että se oli suurimmaksi osaksi sellaista niin kuin äveriämpää porukkaa. Ja sitten ihan muutama sitten taas kontrastina, niin ihan kunnon pöhöbodareita, että isompi kuin Suomessa raskaansarja ukot yläkapastaan, mutta jalkoja ei ollut paljon treenattu. Ne oli aika mielenkiintoisia, ihan melkein suoraan jostain reality-sarjasta, mutta hyvän treenin sai sielläkin kyllä aikaa, mutta en välttämättä olisi niin kuin halunnut sen enempää niitä treenejä siellä tehdä. Mutta käytännössä siinä oli sitten niin kuin noin Miami-treenit siis tehty, koska sen kahden viikon jälkeen oli sitten vuorossa siirto Tampan suuntaan.